No mä oon kotoisin Mia, mä oon Haminasta ja mä oon siellä useammassakin yrityksessä mukana, että kai voi sanoa, että mä oon sarjayrittäjä. Eli löytyy kiinteistöjä ja sitten löytyy erilaisia toimistotiloja ja majoituspalveluita pitkäaikaisille majoittujille pääasiassa. Sitä toivoo niin kun tilitoimistolta sellaista niin kun aitoa vuorovaikutusta sen kesken, myöskin se tilitoimiston yhteydessä suhun päin ja ei tarvitse itse olla aina se aloitteen tekijä. Et sulla on niin kun aito kumppani siellä taustalla, joka pitää susta huolen. No kyllä se oli heti ensimetreistä lähtien. Nyt oikeastaan ennen kuin edes oli asiakkaaksi tullut, niin mulle syntyi se tunne, että hei, nämä on aidosti kiinnostuneita musta. Että nämä haluaa tietää, mitkä on mun tavoitteet. Lähdetään askel kerrallaan menee sitä kohti. Eli tehdään se perustyö sieltä kuntoon ja sitten lähdetään miettimään, että miten sinne isoihin tavoitteisiin päästään. Merkittävää on ollut se, että soitimme mihin aikaan tahansa tai laitoin mihin aikaan tahansa viestiä, niin mulla on kyllä vastattu ihan siis todella nopeasti. Ne voi olla tosi niin kuin pieniä asioita ja ehkä tuntua mustakin, että onko tämä vähän tyhmä kysymys kysyä. Mutta sitten kun mä oon kysynyt sen, niin tuleeko sellainen tunne, että no eihän se ollutkaan ja vitsi kun tämä menikin nopeasti eteenpäin tämä asia. Musta tuntuu ihan kun mä olisin saanut isomman tiimin ympärille, ihan kun oltaisiin samaa porukkaa ja niin kuin joku oikeasti on myöskin siellä kiinnostunut niistä asioista, minkä kanssa mun pitää tehdä töitä päivittäin. Suosittelisin vahvasti ja lämpimästi Evlonia ja olen sen tehnytkin ja sieltä on jo sitten tuttava yrityksiä myös tullut asiakkaaksi Evlonille ja olen heidän kanssa keskustellut sitten Evlonin selän takana myöskin tästä asiasta ja he ovat erittäin tyytyväisiä palveluihin.